hyökkäjä Topias Hynninen, Suomi-Sveitsi 4-1. Minkälainen peli oli tänään? Kaksi erää oli vähän huonoa, että siinä vähän jätin kattele ja oli tälle leveyttä hyökkäyksessä ja puolustuksessa. Tämä olisi pitänyt olla vähän tiiviimpää siinä, mutta kolmanteen erä oli ihan hyvä. Saatiin maalipaikasta maalit. Niin, kolmannessa erässä 3 maalia ja niiden myötä sitten 4-1 voitto. Minkälainen Sveitsi oli tänään? Hyvä oli Sveitsi. Nopeita jätkiä ja antoi kyllä meille kovan vastuksen tänään, mutta hyvä voitto tänään. Mitä sama peli tuntuu? No, on siinä vielä hakemista, että kumminkin toinen peli tähän kauteen, että paljon pystyy vielä parantamaan. Niin, ihan kauden alussa ollaan ja sarjakiekkoa sinä pelaat Mikkelissä Jukureissa. Mikäs on paras, mitä Mikkelissä on voinut jääkiekkoilija tehdä kesälomalla? No, en ole ihan hirveästi Mikkelissä ollut, että varmaan se reenaaminen oli siellä sitten ykkösjuttu. Mitkäs tavoitteet sinulla on sarjakauteen liittyen? No, omat tavoitteet, että pääsis mahdollisimman paljon pelaa liigassa ja sitten, että joukkoina niin kuin menestytään. Ja mutta tässä haastattelussa olet nyt Leijona rinnassa. Mitäs tavoitteita maajoukkueeseen liittyen? Totta kai iso tavoite on, että pääsis sinne U20-kisoihin. Ja sitten paljon voittoja, miten täällä näin nyt.